takin. Joo, tää on pristi. Eiku paikka. Joo, ei muuta ko. No niin. Jokohan päästään liikenteeseen. Siellä on kyllä tuo yks rengas vetää damaakin. Mut se oli vorni. Eiku damaakin. No äsken oli kyllä vorni näet, en tiedä mikä on tullut. Jääkö sompikin alle? Lähden se mikään pahkia jäännöksi. Oho, tuossa sompi tuon sisällä, niin on se ihan takaaikuisena. Älä helvetti. Lukkana aja. Häh? Lukka aja. Ei. Tuo aja. Kummakki vissi sammaa. Ja sitä tietä pitkin näin, niin minä hyppään sulle kyyt. Että älä tuu tänne lentokenttään. Kannan tänne talle. Kuolen muuta.